Moi, minä olen Satu Taavitsainen ja tulin tänne kuntoutussäätiölle City-kanalaan. Nyt lähdemme tuonne pihalle menemään tästä. Moikka ja tervetuloa kaikki tänne City-kanalaan ja minulla on tosi suuri ilo ja kunnia esitellä, että meillä on paikalla kansanedustaja Satu Taavitsainen. Ja moi! Hän tekee myös muita erittäin tärkeitä tuottamustoimia. Hän on nimittäin Työttömien keskusjärjestön puheenjohtaja. Ja haluaisin kertoa, että tässä meidän kanavan toiminnassa ja toiminnan ylläpidossa kuntoutujan asiakkaat on ollut tosi tärkeässä roolissa. Että tähän on muun muassa saatu tämmöinen tosi upea piha, mikä mahdollistaa näille kanoille lajityypillisen käyttäytymisen, ja lisäksi tässä on asiakkaita mukana tässä kanojen hoitamisessa. Ja haluaisin antaa puheenvuoron Satulle ja hän saakin kertoa, että millainen nimi annetaan tälle meidän vaalealle rouvalle täältä. Ja haluatko tulla ihan tänne koppiin Joo, ilman sisään? muuta. Joo. No niin. Otanko minä sitä syliin? Saa laittaa. Ajetaan näitä muita rouvia pois eestä. No niin. Tule. Jalkamaan reippaasti opetan ensin. No niin, kuule. Me voidaan mennä ihan koppiin sisään. Tai näinkin. No niin. Noin. Siellähän oot söpöö ja kattelet niitä pullia siinä. Joo, hei. Tää on yhteinen nimikkokana Marttaliiton toiminnanjohtaja Mariannen kanssa, eikö niin? Ja tälle on annettu etunimeksi Martta. Ja nyt minä ajattelin, että tälle on syytä antaa myöskin sukunimi. Ja kerron teille taustan, miksi on valinnut Holkeri tämän sukunimeksi. Tämä tulee olemaan rouva Holkeri. Ja olen siis Mikkelistä ja maaseudulta ja mulla on ollut pienenä kaikkia eläimiä. Muun muassa meillä oli myöskin kanoja ja sitten elettiin 80-luvun loppupuolta, jolloin Suomessa oli pääministerinä Holkeri. Ja meille tuli sitten kanalauman koristukseksi kukko, joka oli todella äkäinen. Hyökkäili aina minun ja sisarusteni kimppuun ja minä sitten nimitin sen Holkeriksi. Ehkä kertoi myöskin sitä, että oli varmaan tullut uutisia katsottua, että minkälainen ilmapiiri oli sitten silloin Suomen politiikassa. Sillehän nyt sitten kävi vähän huonosti, eli minun isä sitten kyllästyi siihen, että se oli tosi äkäinen ja ei voinut aina niin kuin luottaa, ettei se kannukset ole, jos on tullut meidän lasten kimppuun, niin hän sitten päätti sen päivät. Nyt ajattelin, että ehkä kuitenkin tässä aikojen saatossa voisi kokeilla, että josko olisi sitten tämä nimi kesyyntynyt vähän, että olisi tullut lempeyttä myöskin tähän ilmapiiriin, ja tämä ainakin näyttää nyt olevan ihan lempeä Martta Holkeri, että niin varmasti tämä tuottaa teille iloa täällä. Ja tuossa lyhyesti äsken Digipajan ihmisten kanssa kerettiin niin puhua tästä eläinten hyvinvointia lisäävästä vaikutuksesta ja kyllä tuen sitä, että tutkikaa ihmeessä. Koirien osaltahan tätä on paljon tutkittu, että koiran silittäminen alentaa verenpainetta ja vähentää yksinäisyyttä, mutta varmasti myös kanojen ja kaikkien muidenkin eläinten. Ja niistä kokemuksista, mitä mulla on sieltä, ei ole. Lapsuudesta, niin kyllä monta kertaa tällä tavalla kanoja piin sylissä. Ja aina kun meillähän sitten jäi ruoan tähteitä, niin joka iltapäivä tultiin sitten aina sellaisen vihreä kupika, jossa oli ruoan tähteitä ja huuettiin niille kanoille, että tipu, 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 tipu. Ja ne tuli sieltä isolla joukolla, eli ne oppii myöskin puhetta, äänensävyjä, oman nimensä. Ja niiden kanssa voi sitten jutella.
kerran minä tein sillä tavalla, kun meillä oli 2 pientä semmoista tosi ihanaa karvajalkakanaa ja niillä oli ihan mieletön hautoma kuume, mutta kun heillä ei ollut kukkoa, niin sitten eihän niistä munista tullut mitään. Mä harmitti niiden kanojen puolesta, niin meillä oli sitten ankkoja ja kun ankoilla oli kukko, jolloin niiden munista tuli sit poikasia, niin minä laitoin 1 ankamunan niiden 2 hautomakuumeisen kanan alle. Ja sieltähän tulikin sitten niille poikanen ja se oli tosi ihana. Se kasvoi aivan valtavan suureksi verrattuna niihin kääpiökanoihin, mutta se ei oppinut koskaan kvaakkumaan. Eli se piti aina semmoista ääntä ja seurasi niitä 2 emoaan. Eikä mennyt myöskään koskaan uimaan. Ja hän kuvitteli olevansa kana. Mutta tällaisia muistoja ja on tosi kiva olla täällä ja ihanaa, että te järjestätte vähän tällaista erilaista juttua ja myöskin kiva, että olette jakanut tosi aktiivisesti näitä teidän toimintoja tuolla sosiaalisessa mediassa, että se on varmasti myöskin kuntoutussäätiöitä tuonut esille eri tavalla kuin aikaisemmin, että olette tosi ihania. Kiitos näistä hienoista sanoista ja tosi Sinulle taputettiin. laitetaanko rouva Holkeri takaisin kavereiden joukkoon? Sitten meillä olisikin tässä kahvi ja pulla tarjoilla kanan nimiäisten kunniaksi ja tulkaa vaan ottamaan. Olkaa hyvät. Olisiko kysymyksiä? Ilman muuta. Oletko pohtinut, että millä mandaatilla 5 ministeriä on? Se ei ole ilmeisesti puolue vielä, ja sen kannatus mahtuu virhemarginaaliyksikköön. Eli käytännössä on 0 ja siellä on 5 ministeriä. Hyvin ajankohtainen kysymys. On pohdittu hyvinkin paljon ja eipä siihen ole sitten sen kummempia vastauksia saatu. Niin.